Jes, eli extempore-reissun idea olikin, että päädytään tänään Teijolle, eli juurikin matkalla sinne. Pitkospuut on tuttu, niitä mä oon käynyt talvisin ja kesäisin läpi, mutta mä en oo koskaan vielä käynyt Teijolla niinku suplaudan kanssa. Ja tänään mä ajattelin sitten käydä Teijolla vähän katsomassa läpi ja paistaa parit mankarat varmaankin. Ja säännöstuksen mukaan mulla olisi tässä noin 4-5 tuntia aikaa ennen kuin saan ryöpsähtävän vesisateen niskaan. Elikkä seuraavaksi Teijolle ja ihmettele sen vesistöä. Ja etenkin nuotiopaikkoja. Tämä tulee olemaan kyllä pitkästä aikaa helpoin tyyli lauttautua. Laituri ja kaikki. Se on taas vielä kunnolla tuonne perään. Niin. Vielä pikku jarruja. Noin. Sitten muuta kuin rukkaset käteen menoksi. Joo, alkaa ihan selvästi kesäreissut hahmottumaan mielessä. On tullut kyllä reissattu oma elämä aikana siellä sun täällä, mutta juurikin miettii, että mä en oikein koskaan telttaillu. Elikkä se tarkoittaa sitä, että on taas semmonen lähiseudun matkailu ekaa haltu ja tänne kyllä pitää tulla ihan selvästi 9 viikon lopuksi tai pidemmäksi aikaa kesemmällä ja kolutta vähän tarkemmin läpi, että mitäs kaikkea tähtä Teijon kansallispuistosta sitten löytyykään. Seuraavaksi jatketaan melomista lisää. Vähän onkin pakka tuuli vielä. Thank you.
osuudelle. Ja mä oon miettinyt monta kertaa, että minneköhän nää menee tai minneköhän nää vie tai mitä täällä on. Nyt niitä pääsee vähän kurkkimaan, mitä täällä on. Voi olla, että ensimmäisen kulman takaa jo umpikuja. Jessus tätä tuulta. Tää on kyllä semmonen tuulisieppari, et ei tarvi niinku hetkeks päästä niinku melonasta mela irti, niin taas nappaa tuuli kiinni. Jokaa pitää katella, mistä kohtaa kannattais mennä tai miten rantaa pitkin tai mistä kohtaa toi tuuli ei nappais kiinni. Vähäksikin aikaa, kun lopetat melomisen, jos on vastatuli, niin paatti kääntyy ympäri ja väärä suunta taas. Aika kovin saa rykiä, pääsee eteenpäin. Ja jos tuohon niin keskelmään menisi, niin ei kyllä mitään toivoa. Ja niin kun tuulee, niin paikalla pysytään. Tässä rannassa ei ole lähellekään niin paha verrattuna tuohon keskemmälle. Joo, alkoi tulla sen verran viileä tuossa melotessa, että pakko tulla tähän pienen saaren ottaa välillä teetä lämmikkeeksi. Ja se on taas silloin niin kuin on lämmin, mutta on kylmä samaan aikaan. Ehkä tossa niin kuin nakit jäätyy eniten tossa sormessa, mutta jätä kuppia naamaa ja ihmetellä sitten eteenpäin. Tuossa oli aika kova tuulikin tuossa keskellä, että sain niinku nähdä oikein töitä, että sain pidetty paatin siinä suunnassa, missä haluu. Toi paatti on aika kova ottaa sivuaaltoa, että sivuttaa, kun yritti tuossa rantaa pitkin tulla, niin aika paljon edes vettä koko ajan tuonne päälle. Et aika tuulisiapparihan toi on. Nyt mä oon käynyt sen päin käytännössä läpi noin rannat, mitä mä oon käynyt tuota pitkospuitakin. Eli Mikkossuon reitti, se on ihan mukava. Ja nyt mä oon tullut tänne puolelle järveen, mistä mulla ei oikeastaan mitään hajua. Et jos tää tuuli tästä yhtään yltyy, tai sit pitää katsoa sadekarttaa, kun tänään luvattiin sadetta, että jos on luvattu sadetta, niin sit mä lähden takaspäiten. Jollei, niin sit mä ehkä käyn kurkkaamassa niin kun tuolla, mitä löytyy. Sellainen. Seuraksi lämmintä jumppia niitä naamaa. Sitten ollaankin kohta
käyty tämä järvi läpi. Niin tota, seuraavaksi olisi tarkoitus etsiä makkaranpaistopiste. Voi olla, että mä rantaudun tähän saada, koska tuolla kauempaa näkyy portaa. Voisi käydä katsoa vähän mikä se on. Ei muuta kuin rykimä. Noin, sattuspa sumasti, siellä on nuotiopaikka. Otanko seuraavaksi sinne. No niin, tultiin just Isohaman laavulle siis. Elikkä olen väärin ymmärtänyt. Tämä on pieni saari tässä näitellä. Mutta, jes, ja niinhän se onkin. Elikkä olemme tuolla tällä hetkellä. Ja tuolta ollaan lähdetty. Mutta tänne ottaa niin kovin tuuli kiinni, että mä en tänne aio jäädä. Koska haluan tuulettoman paikan, koska on vähän viileä. Elikkä ei muuta kuin reppu taas kanotille ja ei muuta kuin takasvesille ja suurtamaan tuulettomampaa notskipaikkaa. No niin, päästiinpäs tuolta tuulirannalta pois ja aloin miettimään, että tuolla oli yksi pieni kohta, mitä mä kattelin, että siellä näkyisi olevan laavu, niin siellä on varmaan myös nuotiopaikka ja sinne ei kyllä ota tuulta yhtään, eikä siellä näkyy yhtään ihmisiäkään. Niin seuraavaksi suuntaan sinne ja toivotaan, että siellä oli se notskipaikka. No niin, elikkä saavuimme paikkaa nimeltä Roosiniemi. Elikkä tällainen metsä. Huomattavasti vähemmän ottaa tuuli kiinni kuin tuonne seuraavaan paikkaan. Elikkä ei muuta kuin kokko komeeksi ja let's grilli. Tänään ollaan siis melottu täällä Matildajärvessä, mikä sijaitsee Perniössä, Salon kaupungin osassa. Ja tää sijaitsee vanhan Ruukkikylän vieressä. Kannattaa käydä katsomassa se joskus. Ja tää on 57 hehtaarinen kokoinen metsäjärvi. Ja tää on hieman samoja tai vesi, johtuen siitä, että on nimenomaan metsäjärvi. Ja tässä on myös suoaluetta. Suoalue ympäröi tätä järveä aika pitkälti. Ja siellä myös menee todella hyviä pitkospuita. Tämä on sitten vielä 2015 perustettu kansallispuistoksi. Ja tuolla on Metsähallituksen luontotalo about niin kuin tuolla suuntassa. Onko se sitten etelä. Ja sieltä pystyy sitten vuokraamaan myös kajakkeja, kanotteja, sublautoja, YMS. Ja pääsääntöisesti täällä on hyvin merkatut polut, hyvät opasteet. Ja sitten jokaisen tämmöisen yhteydessä on yleisesti ottaen melkein aina puuvarasto ja vessa. Myös jopa noissa joissakin saarissa, missä mä tänään kävinkin, mutta sinne tuuli niin kovin, niin en jäänyt syömään sinne. Ja seuraavaksi alkaakin hiilos tulemaan taas kuntoon. Elikkä seuraavaksi kyrsää tulelle niin sanotusti. Thank you.
Noin. Se oli siinä Semmottilta järvi. Seuraavaksi taas kamppeet autoa ja ihmettelen, mitä kyllä sitä sitten seuraavaksi taas tekisi. Elikkä seuraavaan seikkailuun.